Aha, täällä on rakennustyöt täydellä teholla käynnissä. Yksi kana oli sisällä, minusta se näytti, että se oli tuo uusi. Noita ei kyllä pelota, mutta mitään. Hei! Joo. Artsi on täällä jo tehnyt töistä tultuunsa. Mie tein noita videoita ja nyt mie rupeen villottamaan tähän lisää. Eipä tuossa paljon villotusta ookka. Oi, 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 oi! Perhana sekka, ainut kalikka ei osu tuonne. Joo. Kyllä, kyllä. Joo. Pitää panna paperi tuolle seinälle kohta. Eka seinä valaamis ja katto valaamis. Sä kävit eilen kaatamassa puunkin sitä varten, että sä lissä. Niin, kelopuun. Kelopuun. Joo, että tässä niitä miiä, mutta ei se nyt. No, mutta kelopuun kuiva. Kuiva, kyllä. Tää on pääasia. Ja onhan se pitänyt vielä lauaksi tehdä. Niin, eilen tämä puu oli vielä pystyssä. Ties miten hyvä lintujen kelopuuja menit viemään. No onneksi siellä on niitä. On siellä, eikä tuossa ollut kyllä yhtä kolloa vielä kaivettua. Niin, no sitten. Jottahan siellä oli syöty niitä käpyjä viime talvena. Niin, kaarna on kyllä. Vai kaarnako sinne oli? Kaarna on niin. Kyllä naputeltu irti ja sen alta syöty syöpäläisiä. No niin se olikin. Minä muistin, että siellä oli käpyjä. Silloinhan me käytiin. Ja vitti koonoko pariisu. Tässä vielä pitää jostain tää. Nap. Olikohan yhtä monta naputusta? Ehkä. Minun päähän laskee ääniä. Ihan äänten laskija. Tuossa sanoi, että siihen tuttu sen periaatteessa tiedät, montako niitä oli. Niin, minulla on semmoinen kumma juttu. Joo. Tuossa sen jät taakse. Mitäs muuta jää pitää? Jotta, Villat. Mutta siitähän nyt otetaan. Niin. Villat ja sen runkoja. Mitähän muuta. Joo. Vähän pullakasti tuli nämä minun villat, mutta ei se haittaa, niin siinä on sinne, ihan sopiva kiristys. Sopiva kiristys, pikkasen liikaa, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa, kun ei verru tulle asti. Parempi se, kun liian löysä. Onkohan tuossa niitti ja aloittu tätä savottaa? Jaa, niitistä jää taas. Niitti on tuossa. Reuna suurin piirtein. Sitten muuta niin. Kani! Tulipas villu. Mitähän se tuo haastuu? Jotta se haukkuu. Pitää käydä välillä kaahtamassa. Ota. Joo, mikä tuon. Se käy vilikasta.
Eiköhän me sitten joku tullut. No sitä me ajattelin just. Joo, mekään katto. Mitähän se haukku? Kanat on tuolla, yhdet kanat. Mikä Aila? Eihän tässä kukkaan nyt käynyt sitten. Mikä sulla siellä on nyt? Mikä? Mikä on? Kanan astia on nyt unohtunut. Mikä sulla siellä on? Jotta se arhakasti haukkuu, mutta kävikö tässä joku? Ei sitä kun ei tuonne kuule. Pitää käydä kissan. Kissa uuniko on tässä. Ei oo mulla mitään. Menkääpä sisälle, siellä on ruuat. No, Ailuska. Ailuska. Hyvä kun sie vahit. Hyvä vahti. Hyvä kun vahit. Se tuntuu, että villanpölly on tämän kuonokopan sisälläkin. Aisava homma. Panin kissalta kiinni. Pellit. Onko täällä lämmintä jo? Hei, jos sen lämpimämpi. Mutta tuulensuojaa vaikka jo tarjoaa. On tuulensuojaa. Katsotaanpa saasinko mie tähän vähän valloa tähän. No ei tämä paljoa valase. Tämä ehkä valase se vähän se. Ehkä sinunkin saattaa auttaa pikkusen. Tämä on valaiseva kokemus. Niin, ja hyvin valaiseva kokemus. Kanoille se on valaiseva kuha. On se niin, ai kun ne sitten tykkää, kun... Kyllä ne ahkerasti on kaverina olleet tässä. On. Täytyy sanoa. On. Jäihän nuo vieläkin nuo villat pullottamaan, kun seinä vähän pullottamaan. Kyllä se laavulla oikein. Ne painuu kyllä siihen. Niin, ei siinä liikaa ole. Kyllä paljon. Minä sen verran tiedän tuosta villatuksesta. On tullut ennen niin villatettu. Niin. Mutta pikkusen tuli vähän liikaa. Niin. Tuohon noin. Käännellä. Se parilla niitillä tuohon. Mistä? Ja suotta pilkottamaan niin. Kohta lähtee rukkiin remppaamaan. Kahtomaan joko niin. Sitä saa. Pitäisi saada siihen ne langat laatikko. Se pitää kahdesta. Sitä voi sitä ei saa yksin nautti. Meillä se on kahdella ovi apua. Tuohon niitille kiinni vähän. Pistähän yöllä niitille. Se antaa joo. Sitten kulukkaan. Nyt jotain keksin näihin. Noihin, ettei nuo käy nuo. Niitähän on tuota niitä. Nuo. Oi. Tämä pöllö mennyt sinne, ei mene tuota vaikka tuista. Niin. Ja niin. Hyvä, siinä joku on nyt ollut. Ei se tarvis. Nyt mie en ehkä tarvi tätä valoa, se vie vaan virta. Voi kun on puhelimessakin villaa niin paljon. Villotetaan puhelinkin. Sitä mennään tota helposti. Mulla kaiut jo ennenkin mennä. Mennään niitä kaikkia paskoja väliin. Tää on
siitä hauska kone, kun tähän ei mene koko kampa kerran. Joo, kuka oli suunnitellut? Joku on suunnitellut. Onko rapidi? Kaksi visee, mikä on. Ai jaa, nyt ostanut jonkun halpiskonne. Halavalla ei saa hyvä. Niinhän ne sanno. Tuohon. Ai niin, muistaessani kohta oli yksi juttu sanottava sulle. Yksityisasia. Ei mikään kummallinen. Muistuta, että minä sanon sulle yhden jutun. Yhden jutun. Liittyen sähköpostiin. Aha, joo. Joo, ei ne nyt tintit sieltä hae. Tintillä on niin. Tuska tuossa. Sitä minun käyvän niille rasvatankovilla viemässä huomiseksi. Mutta se ei sitä estä, kun ne on ne tykkää tuota villaa niin. Ja tähän aikaan vuodessa. Niinhän ne tykkää, ei siinä auta mikään. Tää vähän koittaa niin. Joo. Kyllä, kyllä. Tuosta joutuu tuosta tuon kulkuväylän pienentämään. Jääpihän siihen tämä aukko, mutta muuta ei. Miten niin kulku väylä? Niin, tuo väylä jääpihän siihen kulukkeen vielä, kun tähän tullut se luukku sitten. Niin, mutta siis että, niin, totta kai, mutta silloinhan tuo pitää olla aika valmis, että päästään tuolta ovesta. Niin, kyllä. Jotenkin. Vai niin. Päästäänkö vielä siitä ovesta, vai pannaanko se ihan viimeisenä? Tuosta kun se pitää kulukke. En minä ainakaan tuosta pääse, mulla ei koovet nouse noin korkealle. No joo. Hätätilassa pääsee sitä. Selvä. Eikö tää ole sitä myöten selvä? Lähettä muihin hommiin. Niin tuohon kyllä pari laukkusata laukkaan. Ai ja se vielä teet jotta. No mie lähden jo muihin. Mie lähden kokeilemaan sitä. Enpä mie saa sitä narruun laitettua sinne. Joo. No onpa mulla tässä jotta. Muistaakseni olla. Joo. Mut näihin tunnelmiin tänään. No niin, ensi kertaa.